Tervetuloa tähän ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Tänään ottelussa JYP Blues loppulukemat 6-3. Lähdetään liikkeelle valmentajien kommenteista. Blues, Jyrki Aho, ole hyvä. Niin, voittamistahan tässä opetellaan. Että ensimmäinen erä, no eihän me maalipaikkoja saatu kuin se yksi sinne, mikä sitten meni maaliin, mutta ei vastustajallakaan montaa ollut. Hyvällä tehokkuudella hekin iskivät. Ja tietysti voittamisessa esimerkiksi laukausten peittäminen on yksi asia, mitä tarvii siellä tehdä esimerkiksi, kun pelataan alivoimalla, että joskus siellä tulee semmoisia virheitä ja sitten ne pitää taistella suoraksi ja se on niin kuin jokaisen vastuulla. Että Jyppi oli kyllä sitten toisessa erässä, niin sen alkuun me otettiin ihan ok, sen jälkeen niin oli selkeästi parempi ja loi paljon maalipaikkoja siihen, että siinä mielessä kyllä numerot ei valehtele niin sanotusti. Ja tehokas ylivoima. Siinäkin on hieno malli, miten niitä maaleja tehdään. Että sinne menee oikeasti ukkoa sinne maalille, ne uhraa kroppaansa. Ja sitäkin meidänkin pitäisi tehdä. Että se on kova on kyllä prosessi ja kova on hinta. Ja tuntuu, että ääni ei kestä tätä kovin hyvin. Varmaan huono mikki. Mutta ei tässä. Onneksi olkoon Jypille voitosta. Kiitoksia Jyrki Aho ja sitten kotijoukkueen JYP Marko Virtanen. Joo, kiitos vaan. Jääkiekko on taistelu- ja kamppailupeli. Se saatiin kyllä tänään ensimmäisessä erässä kokea, vaikka siitä kuinka puhuttiin. Tiedetään toi, me sen verran on Jykä tuttu mies meille, että tiedetään mikä toi plussi on. Ja se, siinä tehtiin kyllä niin tämän kauden ennätys ensimmäisessä erässä kiekon menetyksestä, vaikka voitte arvata, että siitä on puhuttu, siitä mikä, mitenkä vastustaja tulee. No, siitä jotenkin selvittiin eteenpäin sitten. Peli pystyttiin parantamaan. Siitä kiitos Pakeille varsinkin, että ottivat itse siihen kiinni myös. Ottivat se oikeasti asiakseen. Ja sittenhän se rupeaa välillä se peli näyttää siltä, että se on jopa, mentiin sitten niin kuin toiseen ääripäähän, mutta se on hyvin luonnollista tuommoisen ensimmäisen erän jälkeen. Toisessa erässä pystyttiin tosiaan nostaa pelin tasoa edelleen. Kaksi jäähyä, kaksi maalia. Kovi oli plussikin tehokas niissä omissa paikoissaan siinä vaiheessa. Ja viimeinen erä, sittenhän se oli sitten kamppailu, että mihinkä suuntaan se lähtee. Ja onneksi näin päin, kuusi maalia. Se lämmittää kovasti, samoin nuo ylivoimamaalit, siellä on ollut, se on ihan selvä, että tuskaa ja nyt kävi näin päin. Ei tämä pelillisesti ollut meiltä niin hyvää, mitä tässä on viime aikoina ollut, mutta kappas uusi maali ja se on tällaista tämä kiekko välillä. Kiitos. Ja sitten kysymyksiä valmentajille. Esitetään molemmille. Voitte ihan vuoroperäisintä vastailla. Tänään kumma kyllä Kaukolasta puuttui tietyllä tapaa sellaista sähköä, ja vaikka Veltsä mainitkin sitä kamppailupelaamisesta, niin ei sitä juurikaan nähty. Taklauksia ei painettu loppuun asti, ja muutenkin vähän semmoista lepsua pelaamista puolustuksellisesti. Miten kommentoitte? No, mä oon täysin eri mieltä. Mä oon täysin samaa mieltä kuin Veltsu. Selvä homma. Mennään sitten tuohon JYPin erikoistilanne pelaamiseen lähinnä ylivoimaan. Yksinkertaisia ratkaisuja nähtiin tänään. Oltiinko sitä painotettu ennen ottelua? No kyllä, se on selvä, kun se ei ole, ei, siinä on vähän tukkoa tuo homma, niin kyllähän se lähtee laukauksesta ja sen jälkeisestä tilanteesta. Ja sitä pyrittiin painottaa ja tänään oli hyvä tulos. Jykältä voisi kysyä vähän samoiten. Kuitenkin vaikka alivoima ei tänään plussilla toiminut, niin ylivoimalla muutama komea osuma. Vähän tiivistätkö niitä onnistumisia? No joo, tietysti se nyt ei taas tässä paljon lämmitä, että sitten meilläkin on ylivoima ei oikein ole toiminut ja ei se nyt koko aikaa nyttenkään toiminut silleen, kun sen pitäisi toimia. Että se on viisaita sanoja tuosta veljeltä, että miten ne maalit tulee. Ne tulee just yksinkertaisuuden kautta ja laukauksen kautta ja silleen, että siellä rupeaa olemaan ukkoa siellä maali edessä ja sitten ne aukeaa ne muut tilanteet sinne, että
tietysti toivoisi, että silloin kun mekin onnistutaan muutama maali aina tekemään, niin sitten ei menisi ihan kuutta tai viittä omiin, mikä meillä nyt on tuntuu, että on ollut se valitettava trendi, että maalit on tullut, maaleja tehdään, niin sitten menee omiinkin. Että se pitäisi aina pystyä muistamaan, että tässä jääkiekossa on kaksi puolta. Toinen on se puolustaminen ja toinen on se hyökkääminen. Ja kumpikin niistä puolista on ihan yhtä tärkeä, ihan samalla lailla kuin ylivoima ja alivoima. Sitten muita kysymyksiä valmentele. Heikki Jahkola. Tuossa kun jutteli katselijoiden kanssa kahdella tauolla, niin kaikki oli haltioissaan pelistä. Niin miltä se valmentajista ja pelaajista saattoi tuntua, että oliko tämä sellainen peli, joka menee kansaan ja jota voisi olla jatkossa tarjolla? Ei olisi varmasti puutetta katsojista Jyväskylässä ja Espoossa. No varmaan se nyt tietyllä tapaa hyvää viihdettä oli ainakin maalien puolesta, että maaleja nähtiin paljon ja täytyy sanoa, että mua ei lämmitä, että noita maaleja nähdään noin paljon tuolla meidän päässä, mutta kyllä siellä löytyi niin kuin sitä jääkiekon olemusta, että se on tosiaan, se on kamppailua, se on tilanteita, se on niitä hetkiä ja se on sitä jääkiekkoa. Se on tietysti hienoa, että täällä ollaan oltu haltioissa, harmi vaan, että meidän kustannuksella. Joo, niin kuin sanoin, niin se oli kamppailupeli tänään. Siinä valmentajien mietteet tästä ottelusta. Toivotellaan Plussille hyvää matkaa kohti Tamperetta ja jatkopelejä tälle viikolle. Tilaisuus jatkuu hetken kuluttua kahden Jyppelän kanssa. Silloin paikan päällä Kristian Näkyvä ja Peter Hubacek. No niin, ja jatketaan tätä lehdistötilaisuutta kahden Jyppelän kanssa. Kaksi miestä, kaksi maalia molemmille mieheen. Lähdetään Kristian sun kommenteista liikkeelle. Ylivoimalla tänään kaksi hienoa osumaa. Kerro vähän noista maaleista. No, pääsin siihen siniviivalla aika hyvin kohtuurauhassa vetämään ja yritin vaan saada siitä ekasta ajasta ohi sinne etukulmaan. Ja aika hyvin tuntui osuvan tänään sitten, että löytyi sinne maaliverkon perukoille. Minkälainen peli tänään oli muuten? 6-3 loppulukemat, paljon maaleja nähtiin, mutta mitä muuta peli pitää sisällä? No aika vauhdikasta peliä, että mentiin päästä toiseen ja käännettiin nopeasti ja kova semmoinen taistelupeli ja siellä oli aika paljon vauhtia ja vaarallisia tilanteita, että siitä huomasi, että tuli niin paljon maaleja kanssa, että YV toimi molemmilla. No, minkälainen Blues oli tänään vastassa? No, tosi tiukka vastus, että kyllä sitä saatiin taas ihan täysillä painaa hommia, että voitto saatiin, että pitkällähän se oli ihan maalin peli, että niin kuin jokainen peli tässä sarjassa nyt. Homma jatkuu perjantaina täällä sitten TPS vastaan, sitten lauantaina ollaan Oulussa Raksilassa Kärppien vieraana. Minkälaiset on ennakkotunnelmat tuosta perjantain pelistä? No ei ole hirveästi ehtinyt miettiä, että nyt on taas pari päivää ei pelata, niin lähdetään siinä huomenna sitten taas katsoa, että siirtää ajatuksia sinne. Kiitoksia Kristian ja sitten Peter Hubacek. Last time when you were here we were talking about that the questions are too hard for you, so let's take it easy this time. Two goals today. What kind of goals did you make today? Hey, to be honest, this game, it was the kind of game, if I'm talking about my personal performance, you are trying to do your best, but you are missing the puck shift by shift. You are always late or too soon somewhere. So, two goals. I don't remember when I scored two goals last time in my career, so maybe far, far ago. But so it was okay, two goals, good night for me, but if I'm talking about like bad feelings, I wasn't satisfied with myself. But at least two goals, but you're not satisfied. No, it's of course but you know what I'm talking about. So sometimes you feel really good on the ice, playing up and down, had a puck many times, but you didn't score, had nothing. But today I scored two goals, but there is a football game at 10 o'clock England against Poland, so I think this game get my evening better. Okay.
We have been had with the team in the start bad moments in the home ice here at Synergia Arena, but today we were playing very good in the beginning. Was that a special thing from the coaches for the team that we have to play very good in the start? No, we are talking about this before every game. Sometimes we had just bad luck, like in Helsinki against Jokerit game or some other game. So we are talking about this and we are focusing about playing more safe, take care more about defensive part of the game at the start. So it was good. We were fighting, we were battling, played hard, scored 3 power play goals, which is good. Scored 6 goals, so which is good too. But I think it wasn't that NHL top class quality today. In the end, the rotation at the team at this moment is very high. The players are changing in the lines. What kind of a situation that is for a player? I think every player likes to keep playing with the same guys as many games as every player can. But you know, sometimes we get some injuries. Ramzi Abis is a bit is suspended, so it's hard to set up the lines and keep playing in 4 lines in same lineups every game. So I think it's not that big problem because we have been playing hockey so many years. Myself, not Kusti, you know, so he's young, but I'm old. So it's not that big problem, but I think it's okay. Thank you very much, Peter Hubacek. Ja sitten otetaan käännös tästä radion kuuntelijoille. Tosiaan, Peter ensimmäisenä puhui hieman tuosta omasta esiintymisestään. Välillä sitä yrittää pelata niin mahdollisimman hyvin, mutta maaleja ei tule, ja tänään se tuli toisinpäin. Eli peli tuntui, että ei kulkenut, mutta tuli kuitenkin 2 häkkiä sieltä. Omasta sitten Jypin pelaamisesta, niin Jyp on keskittynyt pelaamaan pelin alussa hieman terävämmin puolustuksellisesti ja aloitetaan vähän tarkemmin. Tänään 6 maalia ylivoimaonnistumisia, mutta Petteri sanoi kuitenkaan mitään NHL-tason onnistumisia. Ja tuosta kenttärotaatiosta, niin tässä nykytilanteessa on vaikea päästä pelaamaan samoissa kentällissä, kun loukkaantumisia tulee ja pelaajia, kuten Apidon vaikka pelikielossa ja näin, mutta tietenkin jokainen haluaisi pelata samojen herrojen kanssa mahdollisimman paljon. Ja kysytään tästä sitten saman tien. Kysytään Kustilta ensin. Henkilökohtaisesti 2 maalia tänään. Pitkästä aikaa tuli niitä onnistumisia. Yritys on ollut kovaa. Nyt varmasti helpottaa, kun tuli myös onnistumisia. No kyllähän se totta kai hyvältä tuntuu, kun onnistuu itsekin ja saa sen ensimmäisen maalin tehtyä kaudelle. Niin sitten tuli vielä toinen putke, että eiköhän nyt pyritä jatkaa samalla mallilla. Miltä se oma henkilökohtainen pelaaminen on tällä hetkellä tuntuu? No, eteenpäin ollaan menossa koko ajan ja kehitytään ja parannetaan koko ajan pelaamista, mutta ei olla kyllä vielä ihan parhaimmillaan. Then let's ask from Peter, Jyp's power play was simple and effective today. What do you have to say about that? Yes, it was simple. No, we are talking about power plays before every game. So we are trying play power plays almost every practice. So we didn't score too many goals in the power plays this season. So I think it must be better than it was. We scored 3 tonight. It was good. So we were just talking about play those power plays more simple. Just shoot it, go for rebounds, you know, so because then if you score some goals, better feelings are coming. So it was like today, Kusti scored 2 nice goals, so it was good. And I think we're gonna keep scoring power play goals in the future. Ja siinä Peter vielä tiivisti tämän Jypin ylivoimaonnistumisen, eli tosiaan Jyp on yrittänyt saada sitä simppelimmäksi sitä ylivoimaa jokaisessa harjoituksessa on harjoiteltu ja sitä on painotettu, että sitä simppelimmin nyt sitten pelataan ja tänään se onnistui ja vielä lupasi Petersen loppuun, että lisää ylivoimamaaleja kyllä tulee tästä eteenpäinkin. Ja nämä käännökset teille tarjosi Mikke Suopuro. Homma jatkuu seuraavan kerran Synergia-areenalla perjantaina, silloin vieraksi saapuu Turun Palloseura. Siihen asti, hei!